Siis mä jäbät. Oottakaa, just Tää vähän nostaa. Siis tää on mun aloitusvlogi. Mullahan pitää vähän mennä. Mulla on kiireitä. Sankarilla on aina kiireitä. Tuolla on mun ratsu. Se on häkissä. Haluatteko tekin nähdä sen? Mä en halua nähdä sitä. Mutta minä istun uljasti ja ylvä tässä. Ja nyt tulkaa vähän tänne päin kuvaajamiehet. Kiitos. Ja nyt vähän kääntäkää. Tahdatko kannukkäsi? Niin. Nyt mennä vähän näpöön. Nyt on kerran. No niin. Jos mä saisin ennätyksen. Joo, just siitä kotaa. Mä ymmärräks ehkä. No niin, just siinä. Joo. Nyt voitais lopetella tätä videota. Te ootte häirinnyt mun yksityisyyttä. Joten